lähtee. Hei, terve Raivo. Terve. Sä oot ollut kisoja katsomassa. Joo, oltiin Trial SM tässä Nokialla siikaamassa, että aika hyvä meininki. Joo, mitä sä jo näytti? Ihan helvetin hienoa, että kyllä on kovin jätkiä noin. Joo, onko sä koskaan kokeillut? Joo, kyllä mä nuorempana mä vedin ihan suoraan niin kuin seinään, semmoista 5 metriä. Oi. Joo. Katos vaan. Joo, kiitti Raivo. Kun me seurattiin tuossa noita kavereiden suorituksia, niin toi keskittyminen on aivan uskomatonta. Joo, se on ihan huikeeta näillä jätkillä. Oh. Se on ihan A ja O. Joo, tuntuu ihan niinku ne, että sä ajais tossa niinku omissa maailmoissaan ja Joo. suorittaa sen aivan täysin. Tää on ihan erilainen kuin motocross. Ihan eri meininkiä, ihan eri taitoja tarvitaan ja vahvuuksia. Joo. Mitä sä luulet, että mitä muita tässä trialissa olisi kuin toi keskittyminen? No, kyllähän siinä semmoinen tietty rauhallisuus on, että jos sä muualla tarvitset sitä aggressiivisuutta, niin tää on kyllä enemmän semmoinen rauhallinen ja kärsivällinen. Tossa on se, että sä nyt ihan helvetin timmis kondiksessa pitää sun pään ja sen keskittymiseen. Niinku, Joo. Kyllä se on se. Totta. Joo, ihan hyvä. Me voitais katsoa joskus lajikohtaisesti vähän noita. Mitä kaikkea siihen tarvii? Rohkeus on sellainen. Kyllä. Kato, et sä nouse noit niinku kiviä ja kallioita, jos sä oot niinku lörröhopeksi. No ei varmaan jo. Musta noi alastulot näytti aika kauhealta. Joo. Hyvä, okei, katsotaan. Kiva, kiitos.